Lehtori Kulju oli innostunut historiasta ja osasi myös innostaa oppilaita. Minäkin, joka siinä lukioikäisenä vähän mörkkölli vaiheessa oli, ei paljon tullut viitattua, mutta historian tunnit inspiroivat aina. Ja myös tämä lukioaikainen opetus plus sitten kodin perintö sai sitten myös hakeutumaan yliopistoon opiskelemaan historiaa. No, sitä kautta opettajalla oli merkitystä, että kiinnostui historian kautta myös yhteiskunnallisista asioista. Ja se, että olen taustaltani historian tutkija, niin siitä on ollut hyötyä kyllä politiikassa. Osaa ikään kuin erottaa isommat asiat pienistä ja osaa ehkä katsoa hieman pidempiä kehityskulkuja, eikä aivan pelkästään näitä päivän perhosia politiikassa silloin metsästä.